Remo täällä jälleen kerran. Ollaan tällä hetkellä Franchise Mode-sarjassa nimeltä Oilersin johdossa jakson 9 äärellä. Täällä mennään siis vuoden 3, eli 2018 13. lokakuuta siitä, eli vuoden 3 alkua tohon, kun katsotaan kalenterista, niin simulaatiota Edmonton Oilersilla tuohon All-Stars-taukoon asti, joka on tammikuun lopussa tuossa noin. Eihän sitä peliä pysty pelaamaan, mutta sinne asti mennään. Joten katsoo sitten, että miten kovasti minä jaksan tässä puheella. Mulla on vähän, ei sinänsä ole mitenkään kurkku kähänä, mutta kun ei tekisi mieli puhua, olin tuossa, kun tää video tulee ulos keskiviikkona, aivan nauhoitan tätä tiistaina, niin olin maanantaina, eli eilen, elämäni ensimmäisessä hammasleikkauksessa. Eli siis mulla on ollut niin hyvät hampaat, että mun ei ole tarvinnut juuri missään käydä, mutta eilen piti käydä nyhtämässä tuo vasemman alaleuvan viisauden hammas irti, koska se oli vaaraksi terveydelleni. Jotenka se on vähän niin kuin vaiheessa vielä, niin katsoa miten tässä jaksaa selostella, mutta mitä jos mä nyt toisin nyt vähän tavallista hiljempaa tai sitten vähän ääni vähän väreilee tässä silleen, että en yritä nyt selostaa niin kuin selostusmaisesti tässä kovinkaan paljon. Jotenka tämä kausi, kun tätä katseltiin edellisen videon lopulla, niin täällähän on oikeastaan aika lailla kaikki valmista kauden aloittamiseen niin kuin simulaationkin osalta. Tuli yksi kommentti tuosta Josh Morrisseyn tilanteesta, joka mulla oli siis täällä. Herra sanoi, että tämä matala eliitin jätkä kehittyi 8-5 yhdessä kaudessa, ja no mä hankin sen just vähän niin kuin sen takia, että sillä on sitä potentiaalia. Mutta mulla tää kyllä ei oo, kun se on tuohon jämähtänyt tuohon 82 top 6 pakiksi. Niin mä mietin, että miten tälle pitäisi tehdä. Niin se ikä on 23, se on aika paha, mutta jos nyt tekis vielä jotain muutoksia, niin ehkä tästä jotain saattaisi tulla. Ja mä voin kokeilla tälle lisätä sitä peliaikaa ihan hulluna, mutta mä en usko, että se auttaa, koska toi rooli on niin tärkeä sen pelaajan kehityksen kanssa, että sitä vaan kannattaisi peluttaa siellä, missä, mitä se rooli näyttää, mutta kun kerta asiat on näin, niin teemme näin. Joo, Alsner on niin vanha jo, anti olla. Mutta näin siis. Ja sitten vielä erikoistilanteessa tuosta Morrisseyn vaikka tuohon ykköspariin ja sitten kehtaako sitä alivoimallekin laittaa? No ei Reinhardt enää mihinkään kehity, niin laitetaan se vaikka tuohon. Ja tuolla näkyy tuo Dalekin vielä, se on valmiina siellä. Joten muuten ei kyllä tässä. Eli kentällistä oli ne, mitä siinä näytettiin edellisessä videossa. Ja tästä voidaan kyllä alkaa simuloimaan pikkuhiljaa. Annan tolle sen yhden kauden. Jos se ensi kauden alussa toi Morrisseyn on yhä 82, niin perkele, se kyllä lähtee sitten, koska mulle ei sille ole niin käyttöä sitten enää. Mä pidin jo joukkuepalaveri, eli täälläkään ei pitäisi olla mitään. Fanien tyytyväisyys kävi. Se kävi satasessa. Se tuli nyt sieltä kyllä alas jo. Ei tarvitse tehdä mitään hintojakaan, koska nekin mä laitoin edellisessä videossa. Mutta pitää muistaa katella täällä, ei AHL-asennetta, vaan tätä täällä, päivitä ja ylläpidä. Nyt nämä on kaikki tosi hyvin, koska kaikki on vähintään 9-2. Ja vois päivittää ne kaikki nyt vaikka samaan sataseen, koska kyllä sitä budjettia nyt vähän riittää tässä. Ja sen takia, että mä saan ne kaikki synkronoituu samanaikaisesti, se olisi ihan kiva. Se olisi. Pystyykö näitä klubsiit paikkoja mukaan? Ei, niitä pystyt vaan korjaamaan. Noniin. Siis niinku vaan vokaaleilla puhuminen ei rasita. Mutta kaikki muu oikeastaan vähän rasittaa puhumista. On ollut kyllä ihan sekoilua. Kaikki on valmista simulointiin. Hei, mun piti katsoa ne omistajan tavoitteet vielä. Pitää muistella tätä juttua, miten tää menee. Tuo joukkueen tilamestari on kyllä ihan boloksia. Että Stanley Cupin loppuottelui. Divisionan ykkössiä. Calgary Flamesin ensimmäinen kohtaaminen, se on 2. marraskuuta. Elikkä siihen mennään ensin. Se on marraskuun alku, niin voi vetää tilastopäivityksen siihen samaa ruuhkaa.
Sinne toinen päivä marraskuuta, tuohon noin. Ja nyt kun simulaatio alkoi, niin minä alan syömään piparia tässä. Antakaas hetkinen. No niin, asennetta jää ajan vuoksi. Mä vähän pelästyin tossa, mutta se onkin lyhyt loukkaantuminen vaan. Siis ei herra jumala, jos Conor McDavid olisi sivussa, niin se olisi kyllä lorun loppu. Ei kyllä hyvin kausi alkanut. Toi Kooni on niin nuori. Ja sillä on keskitasopotentiaali, joten mä en oo siitä yhtään huolissani. Se voi olla tuolla viltissä, koska se roolikin sanoo niin, että se on reservihyökkääjä. Nyt jos McDavid loukkaantuu uudestaan, niin voi helvettiläinen. Huhhuh. Logan Stanley AHL:stä. Pöööö. Noin. Siitä pöööö. Otetaan seuraava pipari. Yleisesti ottaen hyviä. Wow, mä laitoin, että pysäytä. Ai niin, mutta ei sillä ole väliä, koska se oli se info vaan. Se on yhä keikalla se kykyen etsiä. Mä alko voittaa. No eipä alkanutkaan. Logan Stanley oli. Rankkari häviö. No niin. 10 peliä kauppa vakana. Ja nyt pitää joukkua palaverin. Katsotaan, mitä tämä tapahtuu. Katselee ottelua tänään, siis Albertan taistelu. Ei se nyt ole edes nykyään mielenkiintoinen. Oli se joskus 80-luvulla. Mut siis älkää nyt selittäkö, että se nyt tänään olisi. Eiks nää nyt kaikki samassa? Close enough. Popcorn. Pizzapala. 10 peliä takana. Nugent Hopkins paras pistemies 5 pisteellä. McDavid missä 1 peli 0+3. Tää on surkeeta. Morrissey on syypää kaikkeen. Juu. Wayne Simmons. Simo johtaa liigan pistepörssiä. Line. Line. Se on semmonen taikasana nykyään. Kyllä te tiedätte. Kyllä 10 peli otanto on vielä aika olematon viidentenä. Mitä? Liigan 4. paras alivoima, vaikka mä laitoin Morriseen sinne. No tää on rigged. Mut mennään nyt jyrää Calgary tässä matsissa. Simuloi. Juu juu. Tää muuten voitettaas tää peli. No niin, simuloidaan erää. 1-1, okei. Simuloidaan toinen. Noniin, Edmonton johtoo jo. Kattokaa nyt. Logan Brown johtoo, Klefbom ja siellä on joku Venberg. Noniin, ja sitten jatketaan simulointia. 1-2-3. Nyt se menee 50 sekuntia, no minuutti kerrallaan sitten. Noniin, 3-1, Klefbomilta 2 maalia. Calgary ei tehnyt syyveä. Tää oli helppo nakki tää peli kyllä näyttää siltä. Ei oo mitään saumaa. Tästä rävähtää toissijainen tavoite hetken kuluttua. Näin! Täältä löytyy Klefbom of course. Ja sitten jatketaan seuraavalle kuulle. Koska kaikki on... No niin, no niin! Mä otan täältä taas seuraavan piparin kohta. Ja mennään koko kuukausi. Stanley uudestaan. Nykyään etsiä. Muuten meidän AHL-tiimi vähän jyrää. Missä sen käytiin? Venäjä aamimmassa. Mm-hmm.
Liljegrenin kokonaisuus oli taas noussut. Se on jo 81. Se on kyllä ihan biisti. Nää jätkät vaan hävii. Onkohan tää Moriseen syytä? On varmaan. Fanien tyytyväisyys. Oh fit. Se on melkein 2 viikkoa sivussa. Kooni tulille. Reservi hyökkääjä. Morisee vaan, että asennetta. No niin. Mulla on vielä yksi pipari jäljellä ja sit pitäis mennä hakee lisää. Kait. Mihin toi... 3 pykälällä putos fanien tyytyväisyys. Toi nyt on ihan törkeetä. Se vaan putoo ja putoo nyt. Se on 92. Fedor tyytti, no älkää nyt selittäkö. F-top 2, siis... Ei kiinnosta. Ah. Tai no, mun mielestä mulla on kyllä ihan tarpeeksi reservijätkiä tuolla. Adam Larsson 3 viikkoa sivussa. Siis... No onneksi meillä on katsokaas Daily täällä. Noni. Siinä oli sitten marraskuu. No ei se kyllä hyvin mennyt. Tai no en mä nyt osaa sanoa. Loppu varsinkin. Tää nyt kyllä on ihan Stanley Cup-mestarin tasosta suorittamista. Kattokaa. AHL Team 11-4-1 ja täällä 10-10-2. Heikkoa. Jopa sypääni. Ei huolenaiheita. Kasat 85 overall saat AHL:ssä. Pysyvästi. Yksi juttu, mikä täällä varmaan uupuu tällä hetkellä. No, nää on sentään vielä, niin nää on ihan hyvissä käsissä tuolla nuo. Pitäisikö niitä jaksaa niinku mukaamassa päivitellä koko ajan? Seitsemän. No toi on ihan normi, ei tossa mitään ihmeellistä. Eikö täällä hinnoisi jotain ei-fanipalautetta? Nää menee ihan hyvin täällä. Mut täällä on aina. Pähkinäsekoitus. 95, 90, 90 ja silti ei voiteta, vaan ollaan divisiona viimeisenä. Tämähän hävytöntä. Tästä tulee joku ihan kunnon mahalasku tästä kaudesta. Onkohan se kaikki Morisein syytä? No tossa tilastokeskuksessa nyt näkyy nyt jo ainakin toi murheilijan tilasto. No sentään McDavid sai marraskuun aikana peräti 13 pistettä ja noussut sieltä kivasti sitten taas. Vetänyt piste per peli marraskuussa. Noussut sieltä piste tilaston kärkeen ja kaikkea kivaa. Draisaitl 1 maali. Hävytöntä. Morisei täällä yhä alhaalla. Ykkös YV:ssä ja joka paikassa sä oot, mutta ei mihinkään pääse. No eihän noilla statseillä. Johtaako Simo? Ei. Simo on puonnut. Kauas pois. No nyt tuntuu, että tikit luiskahti nyt jonnekin. Verihyytymä liikkuu. Tämä on perin inhottavaa. 2 tikkiä. Ja verta vuotaa suusta koko ajan. Hauskaa. No totta kai Tampalaa joku Whitney siellä. Vitek Vanecek. Kuka on hyvä tulokas tänä vuonna? Barbashev Goldobin. No niin tässä. Vasilevski. Samsonov. Mitä sä teet? No niillä on kuitenkin... No joo, en mä voi tohon oikein mitään sanoa. Kattokaa täällä. Sypääni. AHL:ssä kakkosentteri Hintzillä on enemmän pisteitä kuin Dal Collella. Vaikka ne on myös ylivoimassa, just niin kuin pitäisi ollakin. Valve nelosentteri, mutta se on ykkösylivoimasentteri, näin se saa noin paljon pisteitä. Liljegren vaan jyrää täällä 9 pinnaa pakin tontilta. Mennään simuloimaan. No, viimeinen piparikäynnys. Kohta voisi hakea vaikka
Vaniljajäätelöä. Tohon noin. Joo. Mäkään. Okei, vähän jätskiä, niin toivottavasti toi ei ihan heti jäädy. Jahas, Anton Slepysev on semmoiset taas vajaat 2 viikkoa sivussa, mutta siitä vaikka kurje, kyllä. Jää, nostetaan nyt tuo Katier tuohon hetkeksi. Mä nyt niin julma oon. Se on sentään... Aha, D ei oo todellista. Laitetaan vähän niinku koonia sitten näköjään pakin tontille. Niin, jatke taas. Se on niinku yhä täsmälleen se puolivälissä, se voitot ja voitot siinä. Siis se on ihan käsittämätöntä. Ei näköjään... Viime kausi meni jo ihan hyvin, vaikka tää pitäisi olla niinku about ihan samantasoinen joukkoja, mutta nyt tää ei vaan niinku lähe. Missä on vika? Noniin, nyt on jo enemmän tappioita kuin voittojakin jo. Tää on loistavaa. Mennään tänne ja hyökkäät 6 viikkoa. En nyt niin välitä tuosta kykyjen etsinnästä, koska... Daily. No mitä mä sillä dailyllä teen? Siis nyt sillä niinku palaa pinna kyllä ihan täysin sillä dailyllä. Nyt sillä niinku asenne paskantuu ihan huolella tän johdosta. Mitä mä teen sillä? En mitään, antaa olla. No niin, nyt se asenne laski silleen. Fyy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 
tiesin, muistin. Ja ketäs mulla sitten täällä pitäisi olla? Joku Rehreed. Nyt on pieni loukkaantumissuma tässä joulun alla. Sanho se lievässä sanottuna paremmassa sätsit ja nyt siis ei. Useita Bakersfield-pelaajia voi nyt ottaa kokoomaan. Toi oli jotain uutta sentään. No niin, sinne meni asenne. No se on kai reservirooli sillä, niin sit se asenne ei paskanut siitä ihan täysin. Reinhardt, vaikka kokonaisuus nousu 8-4, vaikka sillä on vähän peliaikaa. Joo, sulla on jotain asiaa. Pitäisikö mennä juttelee sun kanssa? Mä menen juttelee sun kanssa. En kyllä sanoisi, että joukkueella nyt niin kovin hyvin menee. Tänään jopa kaksi pelaajatapaamista. Daily. Kuule, on nälkää. Jääaikani on pettymys. Noin. Ei vaikutusta. Pukukopin kemia on ollut laskussa. Tästä sitten ehdotuksia, että mitä muutoksia jälkimmäiselle kaudelle, että yhä on siellä divisiona viimeisenä. Tää on ihan järkyttävää. En mä osannut odottaa yhtään tämmöstä. Eka tammikuut, vielä pari peliä siitä jo. Sitten meni Malcolm Subban. Tästä voi tulla kuulkaas loukkaantumiskierre. Jos silloin se lääkärilaukun kuva maalivahdilla, niin sit se loukkaantuu uudestaan niinku tosi helposti. Todella helposti. Suorastaan ärsyttävän helposti. Niin, sitten aika lipittää jäätelöä. Sitten totuuden hetki Subbanin kanssa. Kattokaa nyt. Siis voidaan mennä vielä tähän peliin. No niin, se on loukkaantunut uudestaan. Kattokaa nyt tätä. Ihan varmasti on. Aha, no ei sitten, se ehtii parantua kyllä tohon mennessä. Mutta tammikuun jälkeen on jo enemmän tappioita kuin voittoja. Hei, piti divisiona voittaa, koska tila on mukamas mestarini. Tuossa on varoitus joukkueen myymälässä. Mites se noin nopeasti laskee tuo joukkueen myymälä? Siinä tapauksessa me korjaamme sen.
Tää kyllä hauskaa, kun voi olla sieltä tälleen vaan silleen din, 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 kaiken mä korjaan, ja kyllähän mä korjaan. Ei fanipalautetta. Trendi alaspäin, mutta ei silti fanipalautetta, niin ei sitten. Kanasuikaleet. Antakaa nyt joku peukku alaspäin. Olkaa hyvä ja valittakaa. Ei täällä voi olla kanasuikaleet näköjään. Ei fanipalautetta. Pysäköinnistä. No okei, lasketaan sitten. Ei siinä. Kyllä kaikkia on samanaikaisesti vaikea miellyttää. Se on käytännössä mahdotonta. Kyllä te tiedätte. Arizona johtaa divisioonaa. Katsotaan täältä näin. Joo. Division on toiseksi viimeinen. Koko liigan osalta. Tää division alkaa kato paranee, kun joukkueet alkaa paranee täällä. Tää oli se juttu tässä. AHL:ssä, no joo, helppo divisiona johto, yllättävää, erittäin. Kattoo tätä YV-prosentti, niin tää on niinku ihan hävytön, no on se losillakin. AV on laskenut huomattavasti. Onneksi ei ole mitään koti- tai vierasvoittopulsittia nyt tämän kauden tavoitteissa, ei tarvii lähteä säätää. Toivoisi vaan, että pääsis niinku edes johonkin sääliplayeripaikkaan kiinni, koska siis kyllä tässä joukkueessa tällä joukkueella pitäisi pystyä siihen. Benetti on hyvin pelannut näköjään. Tai no en nyt tiedä. Raisaitteli ykkösketjusta säälittävää. No on toi McDavidkin aika. Siis tää Morrise on kyllä ihan farssi. Ei tästä Morrisesta kyllä mitään tule. Hintsi ottanut jopa ihan selkeän johdon tähän Dalkollelleen. Ja mites nämä meitii maalivahdit? No tuolla nyt Kudlevskis tuli sitten pelaamaan kaksi ottelua. Hyvät rosentit ainakin näillä jätkillä on, ei sitä voi kieltää. Hyvät rosentit itse asiassa näilläkin, 92, no en mä tiedä onko se nyt niin loistava, mutta silti Samsonov ei ole voittanut niin paljon. Onko yhä Benni? On se yhä Benni täällä näin, Ben Seikin akselisto. On se kova. Ja Seikin ylivoimaisesti maalipörssijohdossa. Lainen noussut kolmanneksi maalipörssissä. Veto on silleen, että Rannar 93 kuitenkin jo. Kiihtyvyys ei ole kehittynyt. Mitä ihmettä? Eikö se pitäisi olla silleen, että se on helppo kehittyä täältä? Goldobin tulokaskausi ihan flameissa siellä. En mä keksi tähän mitään ratkaisuja. Nyt teidän pitää auttaa mua. Ennemmin kuin se, että mä säädän ja huseran täällä kamalissa Ien tuskissaan. Ei nyt oikeesti, mut kuitenkin. Tässä on koko tiimi terve. 95-92-91 kuitenkin. Ja silti ollaan tuolla noin. Sitten me jatketaan. Me jatketaan tammikuu läpitte tästä vielä. Me teemme näin. Edemme nyt tohon ja sitten lopetamme ylväästi. Ja sitten taas jätskiä lisää. Katsokaas, tuli määräys, että ensimmäisenä päivänä vain jotain kylmää ja pehmeää, niin arvatkaas mitä tulee mieleen siitä. Mut ihan vaan sen verenvuotovaaran takia, niin ajattelin vetää kylmää ja pehmeitä vielä useamman päivän. Hehe. Ovelaa. Pipari nyt ei oo kylmää ja pehmeitä, mutta... Jää, mä oon varovainen. Mikäs tää Otto Somppi on? Se on näköjään tungettu väkisin nyt tonne mulle. Aha. Ei mulla ole mitään ylijäämää tai tarpeita, paitsi Morrise, joka pilasi tämän mun koko kauden. Nom, nom, nom. Sompin tontti, nopeasti menetetty. Mut siis kattokaa nyt noita AHL-jätkien tilastoja, siis noin vaan jyrää, 2-2-6-5. Ja täällä vaan tappioita sataa. Hävytöntä. Ei oo totta. Oh shit. Oho. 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 No kai me sitten nostetaan Gulevskis. Oho. Wow. Vasilevski loukkaantui. No niin nyt pitää kyllä siis... Tästä kaudesta tulee ihan farssi.
jos tota... Mä jätän Vasilevskin silleen loukkaantuneeksi. Pitää nyt käydä pelaajatapaamisessa nyt ensinnäkin. Ja tässä on vielä viikko jäljellä, niin ei sitä ehkä vielä tarvitse tehdä. Pitää sanoa Gudlevski sille, että sä et tuu kyllä kauaa täällä ole. Vaan 5 päivää, mutta kuitenkin se on 5 päivää. Et kadu sitä. Sinun on todistettava vahva. Otti vahvan, sävysi hyvin. Täällä on Morisei, sillä on jotain pikku boosteja. Vau. Se on vaan 5 päivää. Se on vaan 5 päivää. Okei, me vedetään ton Vasilevskin loukkaantuminen loppuun saakka päivä kerrallaan. Koska tässä pitää menetellä hyvin varovaisesti. 1, 2, 3, 4. Mennään tohon päivään. No niin, se on kuitenkin viimeinen matsi. Ja Vasilevski tulee sitä terveeksi. No niin, nyt. Nyt on se tärkeä hetki. Nyt kuumattelee kohta jo. Asetukset, säännöt, loukkaantumiset pois päältä nyt seuraavien 2 päivän ajaksi. Koska muuten tässä ei tule... Tää riski on nyt liian korkea. Simuloidaan All-Star-taukoon. 4-0 turpaan. Siis tää on kyllä siis ihan... Juu, no niin, loukkaantuminen parani. Kiitos tästä. Laitetaan takaisin. Ja sitten mietitään, että... Ja kaikki saa miettiä siellä ihan omassakin raossa, että mikä meni pieleen. Musta tuntuu, että Morisei on se syy. Jotenka nyt saa sitten päättää siinä, että... Ei se kyllä mihinkään kehity ilman tämmösiä riskejä tai muuta, mutta... Pitää tässä nyt jotain keksiä kyllä pikkuhiljaa. Ei se tonne vaan kuulu. Mutta mä vaan oottasin silleen, että se... Perhana Liljegreni niin kuin voisi kehittyä tässä, kun se on jo yksi roolivaihdos tullut sille tämän kauden aikana. Niin voisi tulla toinenkin. Se voisi nostaa itsensä top 6 pakiksi, niin sitten olisi kivaa. Ei tarvitse edes sainaa ketään. Ei tuolla ole edes ketään markkinoilla. Käydään vielä kerran päivitään ylläpide osastolla. Tuolla on 6-9-6-9-6-9. Näin varoittaa. Uskomme varoituksia. Korjaa. Alkaa budjetti hiipua pikkuhiljaa. Toi vielä ok. Toi ei oo. Ai ai ai, varat ei mukamas riitä. Tässä käy aina näin. Tallenna budjetti, eikä se riitä kuitenkaan. Ha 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 ha. Onks täällä jotain asiaa? Ei oo, mutta trendi on nousussa. Todella hyvä. No niin, nyt sanot mulle, että joku on peukku alaspäin ollut siellä. Ole hyvä. Yritä edes. Ei kato tuu, ei tuu. Kaikki on loistavaa, kaikki on mahtavaa. Vieläkin on kamalaa. Yhä division on viimeisenä. Ja tossa on jo ihan valtavat erot. Niinku jos miettii jatkoon pääsyä. Niinku tässä divisionassa. Niin nää kaikki 4 on aika kovia kaikki. Ja sitten jos katsoo läntistä konferenssia kokonaisuudessaan, niin 10. se on ihan perus ok. Joo, tohon kun pääsis. Niin kun siis ei toi ero oo mitenkään valtava. Kyllä tohon pitäis pystyä. Koko liigan standardilla 24. Tehtyjen maalien keskiarvo. Todella vähän. Entäs sitten päästettyjen maalien keskiarvo? No se on keskiarvoa. YV, liigan toisiksi huonoin. AV. Aika keskiarvoa. Ei kun itse asiassa liigan 5. parasta, vau. Kotitilastot on ihan kauheat, vieraissa parempia. Mitä? Ja sitten vielä nämä tästä. Connor McDavid siellä. Yllättävää. Mut kyllä Nugent Hopkinskin vielä jaksaa. Mutta eihän nää pistet saadut niinku kokonaisuudessaan, niin Totta kai kaikki pakit on siellä alimpana sun muuta. Eikä näitä Morisen pisteet nyt paljon näistä muista pakeista eroa. Sehän on pakko myöntää kyllä. Ja plus miinus kyllä huijaa tossa, mutta se nyt on ollut vaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ei toi plus 6 sano vielä mitään.
Olisiko se siinä? Mä oon jo sellainen sisäinen verenvuoto käynnissä, että varmaan kannattaa lopettaa tältä erää. Ja voi Jeesus. Mitäs tässä voisi loppusanoiksi vetästä muuta kuin, että... Niin. Mulla alkaa joululoma siis 22. päivä, siis 22. on jo kokonaan vapaa. Ja sit se kestää sinne 8.1., koska loppiainen on perjantai, niin sehän on ihan jees. Et alkaa mukamas 9. päivä vasta. Ja mitä siinä välissä, niin joululomalla tietysti nuorten MM-kisat on se ykkösprioriteetti. Niihin nyt aion keskittyä, kunhan tää tästä paranee. Varmaan seuraavan kerran, kun on nauhoittamassa 6 päivän päästä, niin varmaan on jo paljon parempi fiilis sitten. Mut muuten, miten tässä nyt on ollut, niin totta kai pitäisi jaksaa 9 päivää opiskella tässä mukamas. Mut niin, mulla on nyt ollut semmosia mielenkiinnon aiheita, että ei ole nyt oikein pystynyt, että käy sama juttu kuin viime vuonna. Ja käy sama juttu varmaan myös ensi vuonna. Että kun tässä joulun alla tulee uusi Star Wars, niin menee vaan keskittyminen ihan sekaisin siihen. Tulee vaan ihan kauhean hype päällä ja se nousee aina just tässä joulukuussa ja sitten kaikki vaan pitää keskittää siihen, mitä vaan niinku... Siis tää on ihan älytöntä, mutta siis on vaan niin koukussa siihen. Niin, sitten tässä niin mä tiedän sen, että se tuli nyt tänään, kun tää video tulee ulos, eli keskiviikkona, niin Suomessa ensi iltaan. Tiedätte kyllä, mistä mä puhun. Jos ette tiedä, niin en mä nyt teille siitä ala tietoa jakamaankaan, mutta niin mä menen kuitenkin katsoa se vasta 18. päivä sunnuntaina. Eli jos joku sitä ennen jakaa jotain spoilereita tänne kommentteihin, niin mä annan niille bännit tähän kanavaan ja en kunnioita niitä henkilöitä enää ikinä. Millään tavalla. Kunnioitus menee sillä samalla hetkellä. Joten siinä semmoiset iloiset terveiset kaikille katsojille. Ja sama myös PSN:llä, että mä en aio mitään mun PS-viestejä edes katsoa tässä ennen sitä sunnuntaita. Mut ei mulla siitä sen enempää tässä, että tämmönen erittäin vajavainen ja hidas ja möngertelevä paketti tällä kertaa. Muistakaa tykätä videosta ja se oli muuten tässä sitten tältä erää. Loppas!